Ja näin alkukiihditys on tehty, takasuoralla mennään ja vahvasti siellä kyllä mennään tuossa keskellä. Onko siellä Pekka Sinkkonen, Helsingin kesäveikuttama punapaita, mutta siinä edellä sitten menee rata 4, Lauri Enehto. Mutta ulkona menee Aleksi Heimonen, Tampereen Urheilijat 38 myöskin vahvasti, joten tässä mitallista kyllä käydään vielä arvoton kamppailu, ja tähän nyt sitten vaan taputuksen ja kannustuksen myöskin yleisön mukaan, ja rata 3 tulee hyvin siellä Viktor Kantolle, tämä 10 metrin mitallisti. On vielä tälle viimeiselle aidalle, onko kärjessä vai onko kärjessä sitten rata 6. Tuomas Lehtonen, mutta kyllä Kantelle pitää, mutta kyllä 6 tuli Tuomas Lehtonen, tämä tilasto 1, tämän lopun niin hyvin, että